eri, lopus yli, pidä, jatkuu, oikee helppo, älä, 5. Pitkä oikee eri, aukee, 5. Nyppy, jatkuu, pitkä vasen helppo, jatkuu, pitkä vasen täys, miinus, 5. Vasen täys, 8. Pirun pitkä oikee täys, miinus, 100. Lyhyt oikee ja vasen helppo suppuun. Jatkuu, oikee täys, miinus, 2. Vasen helppo, 71. Pitkä vasen helppo, kirraa vähän, 6. Oikee täys, miinus, 7. Pitkä vasen täys, miinus, jatkuu, pitkä oikee täys, miinus, jatkuu, pirun pitkä oikee helppo, kirraa lopus, jatkuu, vasen eri. Ja oikee helppo yli nypyn. 4. Vasen eri, pidä. Ja jatkuu, oikee helppo. Ja vasen eri, miinus. 81. Pitkä vasen helppo. Jatkuu, vasen hidas risteys. Jatkuu, vasen helppo. 6. Oikee eri, pidä. Ja vasen eri. 81. Oikee eri, miinus. 2. Pitkä vasen eri, miinus. Jatkuu, pitkä oikee helppo yli nypyn. 7. Oikee eri yli nypyn. 6. Oikee helppo, pidä. 2. Vasen eri, miinus. Jatkuu, vasen eri yli nypyn. 5. Lyhyt oikee ja vasen eri, miinus. 3. Nyppy, jatkuu, pitkä oikee eri, miinus, yli, lopus yli 2. Vasen eri ylös, jatkuu, nyppy täys. 5. Oikee helppo yli nypyn, ahdas. 4. Pitkä oikee eri yli 2 nypyn. 5. Vasen hidas risteys. 101. Nyppy, jatkuu, pirun pitkä vasen helppo, 120. Pitkä oikee helppo, jatkuu, vasen täys, 100. Oikee helppo yli nypyn, 101. Pitkä oikee helppo, jatkuu, vasen täys, miinus yli nypyn, 120. Nyppy, vasen laita, sido. 4. Lyhyt oikee täys, miinus. Jatkuu, vasen helppo, 5. Vasen helppo yli nypyn. 7. Lyhyt oikee heti, vasen hidas risteys, 2. Nyppy, heti oikee hidas risteys, 6. Nyppy, jatkuu, pitkä vasen eri, alas, 7. Nyppy täys, 6. Vasen täys, miinus yli nypyn, suppu. Jatkuu, oikee täys, miinus, 6. Nyppy, jatkuu, pitkä vasen eri, 5. Piru, pitkä vasen eri, kirra, eri, miinukseksi. 4. Nyppy, heti oikee nopee, älä. 4. Nyppy, jatkuu, oikee nopea, pidä ja vasen nopea. 5. Pirun pitkä oikee eri, aukee. Ja vasen helppo. 4. Vasen helppo ylös. 6. Nyppy, vasen laita, 2. Oikee eri. 7. Vitun pitkä oikee helppo, lopus yli. 5. Huomio, nyppy, oikee laita. Huomio, nyppy, oikee laita, jarru. 4. Vasen eri, miinus. 4. Vasen eri, miinus. 71. Lyhyt vasen, jatkuu, pitkä oikee eri yli nypyn. Jatkuu, oikee helppo, pidä. Ja
vasen 5. Vasen eri pidä 2. Oikee nopea yli nypyn. Ja vasen helppo alas 7. Vitun pitkä oikee nopea. Jatkuu nyppy täys. 7. Nyppy täys. 121. Nyppy oikea laita sido 3. Vasen eri. 151. Nyppy keskeltä jatkuu vasen täys. Ja nyppy jatkuu oikee täys miinus. 151. Oikee nopea risteys tilaa maali.